Tämä laite, joka on ainoa Suomessa, maksaa 1,5 miljoonaa euroa. Johtaako tämä siihen, että pian meillä on niinku biologisia robotteja, mitä täällä Jyväskylän yliopiston kellareissa tehdään? Siinä se leijuu ilmassa. Hyvää huomenta, Jyväskylä. Morjes kaikki, tässä Ville. Tänään vietetään tutkijoiden yötä ja mulla on suuri kunnia vierailla täällä Jyväskylässä ja erityisesti Jyväskylän yliopiston fysiikan laitoksella. Mä oon tästä päivästä tosi innoissani, nimittäin mä lähden pian tonne fysiikan laitokselle ja mä pääsen tutustumaan muun muassa hiukkaskiihdyttimeen, kvanttitietokoneiden tutkimukseen ja kaikkeen muuhun tämän fysiikan laitoksen tutkimukseen, joka on ihan niinku huippututkimusta, kansainvälistä johtavaa tasoa. Tää video on tehty kaupallisessa yhteistyössä Jyväskylän yliopiston fysiikan laitoksen kanssa. Eiköhän me lähdetä tutustumaan, että minkälainen meininki tuolla oikein on. No niin, nyt ollaan täällä kauniin Jyväsjärven rannoilla ja mä luullakseni löysin fysiikan laitoksen. Mennään tutustumaan vähän, että minkälainen meininki täällä on. Fysiikan laitos. This is it. Terve Ville! Löysinkö oikein paikan? Oikeeseen paikkaan. Minun nimi oli Mikko Laitinen ja olen täällä akatemiatutkijana. Ja nyt lähdetään kiertämään Jyväskylän yliopiston fysiikan laitokseen sekä kiihdytinlaboratoriota että Nanoscience Centeriä. Kuka sä oot ja missä me ollaan? No mä oon Arto Javanainen ja mä oon yliopistotutkija ja me ollaan nyt tällä hetkellä fysiikan laitoksen kiihdytinlaboratoriossa. Tässä on havainnekuvaa vähän siitä, että millainen laitos on kyseessä. Ollaan menossa nyt ekaksi katsomaan lähtöpäätä, missä niitä kiihdytettäviä hiukkasia tehdään, eli tuonne jonilähteelle. Meidän kiihdytin itsessään on nyt toiminnassa, joten sinne ei päästä. Se näkyy tossa ja sitten täältä kiihdyttimeltä ne hiukkaset ajetaan eri tutkimusasemiin. Eli tässä on meidän jonilähde, jolla tuotetaan ne raskaat varatut hiukkaset, joita sitten kiihdytetään tuolla meidän syklotronilla. Täällä tuotetaan niin sanottuja ionikoktaileja, joka tarkoittaa sitä, että meillä on useita eri raskaita hiukkasia samanaikaisesti kiihdytettävänä. Kyseessä on tällä hetkellä maailman tehokkain huoneen lämpötilassa toimiva jonilähde. Tämä perusperiaate on hyvin, niin oikeastaan voidaan ajatella, että tämä on niin kuin mikroaaltouuni, eli sinne pistetään kaasua sisään, jonka jälkeen sinne laitetaan samalla lailla kuin joka kodissa on mikroaaltouuni, niin sinne pistetään mikroaaltoja, jotka pistää ne atomit värähtelemään siellä, jolloin niistä atomeista irtoaa elektroneja, jolloin saadaan plasma aikaiseksi, jossa on varattuja hiukkasia. Ja varatut hiukkaset tottelee sitten sähkökenttiä, jolloin ne sähkökentän avulla saadaan täältä jonilähteestä pihalle ja vietyä sinne kiihdyttimeen. Niin tosiaan nyt kun on syklotroni on säteilyn lähde, niin sinne ei ihan niin vaan mennä. On otettu kuvaa, historiallisia kuvia, mutta sama laite siellä on tuolla bunkkerissa sisällä, että iso masina. Kyseessä on syklotronityyppinen kiihdytin, missä on 300 tonnia rautaa ja 15 tonnia kuparia. Iso sähkömagneetti käytännössä. Syklotronissa kiihdytys tehdään vaihtuvalla sähkökentällä, eli hiukkaset menee siellä semmoista spiraalia, eli lähtee keskeltä ja sitten joka kierroksella kehä kasvaa tai säde kasvaa. Joka puolikkaalla kierroksella niin sähkökenttä vaihdetaan suuntaa niin, että se aina saadaan se kiihdytysjännite oikein suuntaiseksi. Ja magneettikenttä pitää ne hiukkaset siellä sitten sillä omalla kiertoradallaan. Täällä sitten voidaan mitata ei ektoplasmaa eikä haamujen läsnä vaan säteillä. Voinko mä katsoa, miten paljon mun kännykkä ennittää säteillä? Heti piippas edelleen. Tuo kohtiohalliin. No niin. Tänne ne sitten ne kiihdytetyt hiukkaset tuodaan tuolta kiihdyttimeltä. Tervetuloa Radefille. Eli tämä on se paikka, mihin ne kiihdytetyt hiukkaset nyt sitten ohjataan tuota putkea pitkin. Ja ne tulee tänne täältä putken päästä pihalle. Eli onko se niin, että te pystytte käytännössä luomaan tai simuloimaan täällä avaruuden ilmiöitä? Tietyllä tavalla me luodaan niille komponenteille, mitkä sinne avaruuteen on tarkoitus lähettää, niin samanlaiset olosuhteet
tai ilmiöt, säteilyilmiöt, mitä ne joutuu kohtaamaan siellä. Tietysti pikkasen kiihdytetysti, että se säteily, mitä ne täällä saa, niin se on huomattavasti paljon intensiivisempää kuin mitä ne avaruudessa saa, mutta me saadaan se selville, että jos on kyseessä vaikka 10 vuoden missio jonnekin, niin me pystytään se täällä sitten testaamaan muutamassa tunnissa tai muutamassa päivässä. Tämä on kansainvälisesti tosi ainutlaatuinen laitos, ja teillä käy niin kuin ympäri maailmaa porukkaa testailemassa. No joo, me ollaan tosiaan Euroopan avaruusjärjestön tukema, oltu vuodesta 2005. Me ollaan yksi 3 Euroopan avaruusjärjestön ulkopuolisesta testausasemasta. Ollaan aika kansainvälinen toimija sillä, että meillä käy tosiaan Euroopan avaruusjärjestön alihankkijat, siellä on isoja toimijoita. NASA on ihmiset on käynyt testaamassa Japanista, JAXA, eli Japanin avaruusjärjestö. Sieltä on käyty testaamassa. Pääasiassa tietenkin ollaan eurooppalaisten kanssa tekemisissä, mutta kyllä ihan ympäri maailmaa meille on tullut kyselyitä ja ihmisiä käymään. Meillä pitää syyä, että jaksaa näillä pöperöillä, pystyy tekemään fysiikan huippututkimusta. Katsotaan, muuttuuko mun ajattelu, kun mä vedän tuota. Kankainen. Mä oon apulaisprofessori, ydinfyysikko täällä Jyväskylän yliopistossa. Saatiin just tuossa meidän bunkkerin ovi auki ja päästään katsomaan meidän niin sanottua pientä syklotronia. Eli tästä syklotronista saatavia suihkuja käytetään munkin tutkimukseen. Eli itse tosiaan tutkin tämmöisiä eksoottisia ytimiä ja niiden massoja ja muitakin tämmöisiä hajoamisominaisuuksia. Ne on todella tärkeitä esimerkiksi ydinastrofysiikalle, eli sen ymmärtämiseksi vaikka, että mistä alkuaineet on peräisin. Tosiaan tehdään esimerkiksi erittäin tarkkoja atomimassa mittauksia tämmöisistä radioaktiivisista ytimistä ja niistä saadaan sitten paljon tietoa. Ja tarkoituksena on käyttää ei ainoastaan tähän perustutkimukseen, mitä me tehdään tuolla ikisolilla, mutta myös esimerkiksi tämmöisten lääketieteellisten isotooppien tuottamiseen, esimerkiksi tämmöistä PET-kuvantamista varten voitaisiin tuottaa tällä sitten. Joo, eli jos joskus sattuu käymään niin ikävästi, että mä saan vaikka aivosyövän tai muuta, niin tällä laitteella voidaan niin kuin jotenkin sitten PET-kuvantamista, niin miten tämä niin kuin liittyy siihen? No, tämän laitteen avulla voidaan tuottaa semmoista radioaktiivista fluori-isotooppia, jota sitten käytetään siinä PET-kuvantamisessa. Ja sen avulla saadaan todella tarkasti selville, että esimerkiksi missä se syöpäkasvain sijaitsee, ja sitten voidaan kohdistaa se säteilyhoito juuri sille alueelle. Sillä tavalla sitten säästetään sitä tervettä kudosta sen syöpäkasvaimen ympäriltä. Eli ollaan tosi tärkeitä asioita äärellä. Kyllä. Nyt mä pääsen kuulemma näkemään jonkun laserin, joka on todella hieno. Eli miten tämä niin ylipäänsä tämä järjestelmä, joka näyttää tosi hyvältä, toimii? Joo, hei, mä oon Mikael Reponen, mä oon niin kuin vastaan tästä laitteistosta. Meillä on tosiaan täällä niin kuin useita lasereita. Tässä esimerkiksi semmoinen niodyymia kumppulaser, jolla sitten ajetaan näitä muita lasereita, jotka on titanisafirilasereita. Ja meillä tulee 10 kHz toistotaajuudella 100 nanosekunnin pulsseja, jotka sitten jaetaan näihin muihin lasereihin. Meillä täällä Jyväskylän yliopistossa juuri näillä laitteilla tässä viime vuonna mittasimme kevyimmän hopeaytimen varaussäteen ja magneettisen momentin, joka on maailman mittakaavassakin aivan mahtava saavutus. Ja tulemme jatkamaan tätä tutkimussuuntaa tässä seuraavan vuoden aikana. Täällä tehdään uraauurtavia tieteellisiä löytöjä. Kyllä. Saa hyvän käsityksen meidän mittalaitteista. Tuolla esimerkiksi näkyy tuommoinen iso harmaa sylinterin muotoinen mötikkä. Se on se meidän Jyfyltrap Penningin loukku, jolla tehdään niitä äärimmäisen tarkkoja atomimassa mittauksia. Se tarkkuus on siis ihan huikea. Puhutaan suuruusluokasta 10 miljardisosaa. Monesti ollaan vertauskuvana sanottu, että me pystytään mittaamaan niitä atomimassia niin tarkasti, että jos verrattaisiin sitä siihen, että meillä olisi tuommoinen iso matkustajalentokone, niin me voitaisiin nähdä se ero, että onko siellä joku yksi lakritsipala mukana vai ei. Et siitä niin kun ehkä hahmottaa sen mittakaavan, että miten tarkkoja ne meidän mittaukset on. Sun tutkimushan on niin kuin ydinastrofysiikka, niin mitä se pitää sisällään? Mitä sä oot itse tutkinut? Ihan viimeisimpänä voisin mainita, että me ollaan tutkittu sitä, mistä rautaa raskaammat alkuaineet on peräisin, että mistä ne on tänne tullut. Ehkä moni saattaa muistaa, että pari
vuotta, tuossa 2017, havaittiin kahden neutronitähden törmäys ja siitä syntyvät gravitaatioaallot ja samalla siitä syntyi myös mielenkiintoista säteilyä. Tämä oli ensimmäinen todistus siitä, että itse asiassa näissä neutronitähtien törmäyksissä tuotetaan näitä rautaa raskaampia alkuaineita. Siinä syntyy samalla todella paljon radioaktiivisia niin sanottuja neutronirikkaita ytimiä. Okay, joo. Ja me tutkitaan nimenomaan niitä neutronirikkaita ytimiä täällä ison laitteistolla. Ja täällä mun takana olevalla Jufelträ-Penningin loukulla voidaan mitata niiden ytimien massoja äärimmäisen tarkasti. Tervetuloa Jyväskylän yliopiston nanotiedekeskukseen. Minä olen apulaisprofessori Jussi Toppari. Edustan täällä fysiikkaa, mutta nanotiedekeskuksessa on fysiikan lisäksi myös kaikki nanotiedettä tekevät ihmiset biologialta ja kemialta. Eli yhtenä tutkimusalana täällä tutkitaan DNA:n avulla tehtyä elektroniikkaa. Eli ideana on ottaa meissäkin joka ikisessä solussa noin 3 metriä on DNAta. Otetaan sitä DNAta ja ohjelmoidaan se siten, että se itse järjestyy tiettylaiseen muotoon. Ei siihen normaaliin kromosomiin, mitä jokainen on nähnyt biologian tunnilla, vaan johonkin muuhun. Esimerkiksi tässä meillä on yksi DNA-molekyyli, joka on järjestetty tuommoisen hymynaaman muotoon. Pakko sanoa välissä, että näyttää ihan smile-emojilta. Niin se onkin. Se on rakennettu siihen malliin. Nimenomaan se on ohjelmoitu, että se menee siihen muotoon. Sitä voidaan käyttää elektroniikassa piirilevynä. Eli siihen voidaan kiinnittää muutaman nanometrin välein komponentteja, jotka sitten muodostavat jonkunlaisen nanoelektroniikkapiirin. Mitä täällä on tehty kovasti, on tutkittu DNAn johtavuutta tai tämmöisiä DNAn avulla rakennettuja laitteita. On esimerkiksi tehty muilla nanovalmistusmenetelmillä tämmöiset elektrodit, kultajohtimet. Ja niiden väliin on sitten ohjattu tuo hymynaama. Se ikävä kyllä ei tämän käsittelyn jälkeen enää hymyile, mutta se on silti saatu sinne ja se on saatu mitattua myös. Pakko kysyä tähän väliin tämmöinen niinku kysymys, joka varmaan monella tulee mieleen, että kun yhdistetään niinku DNAta ja elektroniikkaa, niin johtaako tämä siihen, että pian meillä on niinku biologisia robotteja, mitä täällä Jyväskylän yliopiston kellareissa tehdään? No tämä on vielä aika kaukana siitä, että nämä meidän DNAt, mitä me käytetään, niin ne ei ole eläviä. Eikä, ei ne ole, ne on vain molekyylejä. Itse asiassa tuo meidän DNA, mitä me käytetään, on varastettu semmoiselta virukselta, joka infektoi bakteereja. Se on siltä varastettu, koska se nyt sattuu olemaan sopivassa muodossa ja hyvän mittainen. Mutta sen jälkeen, kun otetaan ulos, niin ei se ole enää virus. Se on vaan molekyyli. Sä valmistelet nyt tässä jonkunlaisen cocktailin mulle. Tarkoitus on syödä nestetyyppi syväjäädytettyjä vaahtokarkkeja. Mä luotan siihen, että kun sä sen mulle laitat, että se on ihan terveellistä, mutta kokeile. Ei vaahtokarkki voi olla terveellistä, kyllä tiedät, että vaahtokarkki ei ole terveellistä. Se on kyllä totta. Eikä tuo vedeltä näyttävä aine on nestemäistä typpeä, eli periaatteessa nestemäistä ilmaa. Siitä vaan rohkeasti, kunhan ei pidä liian pitkään. Joo, se kielmää jotenkin kivasti. Siinä vaiheessa, kun sä tunget sormen sinne, se nestetyyppi kiehuu ja muodostaa kaasua. Ja se itse asiassa se nestemäinen tyyppi ei osu sun sormeen. Siinä vaiheessa, kun se sormi jäähtyy sen verran, että se kaasu ei enää kiehu, niin siinä vaiheessa se neste osuu ja sit sattuu. Grillaan menee tuossa nestetypessä. Tuonne vaan. Hetken aikaa se kiehuttaa se tyyppi ja... Kivasti siihen se. Onko se on kylmä niin kuin jäätelö sitten siinä vaiheessa? Se on vähän kylmempi kuin jäätelö. Se on -200 astetta. Jokohan ne olisi. Kokeillaan. Sä oot se keittiömestari. Mä oon keittiömestari. Katsotaan tuliko raakaa vai onko kypsää. No niin. Samaan aikaan kippis. Huusa tulee hyvin savua. Mulla taisi tippaa osa tonne ja tää on todella rapeeta. Ideana on demonstroida suprajohtavuutta. Eli meillä on nyt suprajohtava materiaali, joka menee suprajohtavaksi, kun se jäähdytetään tuohon nestetypen lämpötilaan. Suprajohtajalla on semmoinen ominaisuus, se hylkii magneettia. Eli nyt kun meillä on tässä tämmöinen hieno formula-auto numero 1, me pistetään se tuohon meidän autoradalle, joka on siis magneettinen. Ja nyt täällä sisällä on pala suprajohdetta. Kun me jäähdytetään tuo auto, niin se muuttuu suprajohtavaksi, jonka jälkeen se haluaa, että tuo magneettikenttä sen ympärillä ei enää muutu. Ja katsotaan, mitä tapahtuu. Siellä se porisee. Tuossa on kanssa suprajohde ja sitten suht voimakas magneetti päälle. Ja nyt kun me muutetaan se suprajohtavaan tilaan, niin se ei enää halua päästä tuosta magneetista irti. Auto on vähän kylmä. Eli se leijuu tuossa magneetin päällä, koska se haluaa pitää magneetin samalla etäisyydellä, koska
tuohon suuntaan mennessä magneettikenttä ei muutu, niin se ajaa hyvin eteenpäin meidän radalla. Ja minkäännäköistä kitkaa sillä ei ole. Voisiko sitä samaa ilmiötä soveltaa oikeisiin autoihin tulevaisuuden kaupungissa? Kyllä pystyy. Sama ilmiö on itse asiassa Japanissa yhdessä junassa käytössä. Okei, joo. Eli se koko juna leijuu. Tuossa meillä on se magneetti. Leijuu. Eli taikateppu kuuluu tietenkin aina tämä. Siinä se leijuu ilmassa. It's magic. Mä en tietenkään voinut lähteä täältä kokeilematta vielä vähän enemmän tämmöstä Extreme Dudesonit juttua tällä nestemäisellä typellä. Eli sormihan on ihan aloittelijoiden meininki ja kokeillaan kaataa ihan niinku käteen. Katsotaan mitä tapahtuu. Lähinnä tässä tulee vaan semmonen olo niinku mä olisin joku Eurovisu-artisti. Pikkasen semmoista pientä niinku snadia kylmää pistelyä, mutta ei oo paha. Let's mennä. Tässä kaapissa on fiusverkko. Joo. Tää laitetaan päälle sinne, että se ei saisi koskea tuohon lattiaan. Okei. Okay. Tää on oikeesti noloa. Kaveri kuvaa ja mä en vetänyt tätä jotta. Tuisi koski varmalla. Kaikki on pilalla. Tutkimus, onko se vääristyy? Oi! Mikäs sun kengän koko on? 44 ehkä. Tää on kivoja. No niin, me lähdetään koronaviruslaboratorioon. Täällä tapahtuu steriilejä asioita. Eli täällä ollaan periaatteessa niinku samanlaisissa tiloissa, jossa niinku Intelillä ja muillakin lähtee prosessorin chippien valmistuskäynti. Joo, meidän kvanttitietokoneen elämä alkaa täältä. Tää on meidän puhtainta tilaa. Näillä spinnereillä pinnataan biisirujen päälle semmonen ohut muovikerros, mitä hyödynnetään sitten myöhemmissä prosessointivaiheissa. Tällä elektronimikroskoopilla me kirjoitetaan siihen pinnattuun muoviin jonkunnäköinen kuvio. Se kuvio sitten kehitetään samalla lailla kuin vanhaa kameran filmiä. Eli käytetään tietyn tyyppistä liuotinta, mikä sitten liuottaa sen piirretyn kuvion. Mä oon Teemu Loippo ja toimin jatko-opiskelijana täällä Jyväskylän yliopistossa Nanotiedekeskuksessa. Mun vieressä on erittäin hieno laite, Suomen ainoa. Se on heliumionimikroskooppi. Sillä pystytään kuvantamaan hyvin pieniä rakenteita, myös eristäviä rakenteita, mitä elektronisuihkumikroskoopilla on tosi hankala kuvata, niin tällä onnistuu. Ja vielä semmoinen mielenkiintoinen fakta, että tämä laite, joka on ainoa Suomessa, maksaa 1,5 miljoonaa euroa. Eli ihan joka kotiin ei rakenneta tämmöistä. Eli Juha Muhonen, apulaisproffa täällä Nanotiedekeskuksessa. Ja tämä on meidän kvanttilabra. Eli kvanttitietokone tulisi olemaan tällainen tulevaisuuden tietokone, joka suorittaisi tiettyjä laskutoimituksia niin kuin huomattavasti nykyisiä tietokoneita nopeammin. Se perustuu siihen, että nykyiset tietokoneet käyttää bittejä, kvanttitietokone käyttää sitten kvanttibittejä, eli kubitteja. Meidän juttu täällä Jyväskylässä on se, että me tutkitaan kvanttitietokoneen komponentteja, jotka toteutettaisiin piissä. Eli käyttäen sitä samaa materiaalia kuin nykyisissä tietokoneissa, niin me voitaisiin hyödyntää sitä isoa infrastruktuuria. Nyt sä oot vääntää ihan rautalangasta, missä se kvanttitietokone oikein niin on. No, meillä ei sitä koko kvanttitietokonetta vielä ole, mutta jonkinlaisia komponentteja me testaillaan tossa. Eli siellä näkyy tuollainen pieni P-chippi, joka menee lankoja. Niin siellä on yksi näytä, missä me testataan eräänlaista kubittien ulosluentomenetelmää. Siellä tehdään tulevaisuutta. Siinä tehdään tulevaisuutta, kyllä. No niin, Kliona, tämä on ehkä vähän tyhmä kysymys, kun sä oot edistyksellisen kvanttitietokoneen edessä, mutta miksi nimenomaan Jyväskylän yliopisto ja täällä fysiikan laitos on paras paikka opiskella ja tehdä tutkimusta? Mä olen just valmistunut diplomi-insinööriksi, kun mä näin työpaikkailmoituksen jatko-opiskelijasta täällä näin. Että tosiaan, ei hitsi, toi on siistiä. Niin mä sit hain tänne, mä pääsin tänne näin. Se oli, niin kun, oli tosi helppo sanoa kyllä siihen tarjoukseen. Ja sit nyt mä oon päässyt ihan käynnissä alusta asti rakentamaan tota interferometria ja pääsemään mukaan tähän tutkimukseen ja niin kuin perustamaan tätä tutkimusryhmää. Tämä päivä mulla täällä fysiikanlaitoksella on ollut tosi semmoinen niin kuin, tosi silmiä avaava ja mulla on itsellä tullut niin kuin usein semmoinen fiilis, että miten Suomessa voi olla tämmöistä. Katsojatkin on saattanut innostua tämän videon myötä, että tonne mä haluan opiskelemaan. Niin kerron nyt silleen napakasti, että miten tänne Jyväskylän yliopiston fysiikanlaitokselle pääsee opiskelija. Ihan papereilla. Joo. Papereilla meille tullaan pääasiassa. Minkälaisilla papereilla? Pitääkö olla niin fysiikka Nero, joka on kirjoittanut L kaikista luonnontieteistä? Missään nimessä. Että M-paperit on ihan hyvät ja enemmän se, että se motivaatio täällä on
se tärkein. Mitä kannattaa lukiossa noin niin kuin opiskella yleisesti? Matikka, fysiikka ja sitten äidinkieli on myöskin sellainen, mistä on apua. Mm. Ja varmaan englantikin, täällä on paljon kantaa. Englanti on tärkeässä roolissa, että kaikki kurssikirjat on englanniksi. No mitä jos ne YO-hommat meni vähän huonommin eikä jaksa uusia, niin onko mitään muita polkuja? No sitten on valita kokeilapoja, voi tänne tulla myöskin opiskelemaan, että se on ihan varten otettava vaihtoehto. Ja esimerkiksi meille tulee jonkin verran opiskelijoita sitten tuolta ammattikoulun kautta tai sitten ammattikorkean kautta. Ei se lukio ei ole välttämättä, ei ole se ainoa reitti. Niinpä. Ja mä laitan tuonne videon kuvauskenttään ja kommenttikenttään niin linkit, mistä saa viimeisimmät tiedot, että mitä kaikkia polkuja on ja mitä se niinku paperilla vaatii. Joo. All right, nyt olisi erittäin mielenkiintoinen päivä Jyväskylän yliopiston fysiikan laitoksella takana. Täytyy sanoa, että tämä päivä oli kyllä tosi, niin kuin, tosi silmiä avaava, oli tosi pysäyttävää oikeasti niin kuin nähdä noita kaikkia mestoja, missä täällä tehdään maailman huippututkimusta, hiukkaskiihdytin laboratoriota, kvanttitietokonejuttua, nanokeskusta ja vähän vaikka mitä. Oli tosi mahtavaa nähdä, miten Suomessa ja täällä Jyväskylässä tehdään oikeasti maailmanlaajuisesti huippututkimusta. Tänne tulee avaruusjärjestöt NASAa myöten ympäri maailmaa testaamaan asioita, koska täällä tehdään asiat niin hyvin ja täällä on niin loistavat huipputilat. Yliopiston fysiikan tutkijat on myös luvannut tämän videon julkaisemisen jälkeen jonkun aikaa vastata ihmisten kysymyksiin. Eli jos joku tällä videolla esitetyistä asioista herätti sussa jotain kysymyksiä, joku noista laitteista, kosmologiasta, mistä tahansa, niin heitä kysymystä tuonne kommenttikenttään, niin joku heistä saattaa vastata niihin kysymyksiin. Mä myös itse olin lopuksi tuossa yliopiston opiskelijaedustajan haastateltavana, eli jos sä olet katsonut tuon videon tuosta haastattelusta, niin mä heitän siihenkin linkin tuohon videon kuvauskenttään ja kommenttikenttään. Mutta kiitos Jyväskylän yliopiston fysiikan laitos, kaikki ystävälliset ihmiset. Tää oli tämmöiselle humanistitubettajan retkulle niin tosi hieno kokemus ja herätti uudenlaista kiinnostusta ja intohimoa, että ehkä mäkin voisin vielä opiskella vähän enemmän fysiikkaa. Mutta jos sä tykkäsit tämän kerrasta videosta, joka oli vähän erilainen video, jossa vierailtiin muualla, niin paina ihmeessä peukkoa pystyyn, niin mä näen, että tämmöisiä halutaan jatkossa lisää. Ja jos sä et ole sitä vielä tehnyt, niin jos mahtavaa, jos tukisit mun YouTube-toimintaa pahin, niin mä laitan sitä tilaa nappia. Mutta seuraavan videon parissa. Se on morjes.